Ja sitten jatkuu James Cameron 4K Ultra HD-arvostelujen sikermä sarjan toisella elokuvalla, tai siellä ainakin järjestössä, missä minä näitä käyn läpi. The Abyss, leffa vuodelta 1989, ja Apassi tuli tänne myös katselemaan meikäläisen kanssa tämän The Abyssin. No, The Abyss, mitä oot mieltä Abyssistä? Ja tästä on kyllä ihan vitusti aikaa, kun mä edellisen kerran näin tämän, ja... Ja loistava elokuva hän on kysymys ja taatusti klassikko. Joo, eli Michael Biehn johtaa tämmöistä kommandoryhmää, joka menee tänne öljyporauslautalle, joka on veden alla. Ja sitä johtaa taas puolestaan Ed Harris. Ja sitten tänne tulee vielä kolmanneksi osapuolesta tulee sitten tätä Mary Elizabeth Mastrantonion näyttelmä. Muija, joka sitten on tämän Virgilin Ed Harrisin vaimo sitten. Ja he ovat eroamassa. Ja sitten siinä saadaan vähän tämmöistä vibaa mukaan. Mm. Mutta tietysti tässä on niin kuin, ennen kaikkea kyseessä on tämmöinen vedenalainen jännäri. Ja siis myöskin tämmönen, no riippuen minkä version sä katot, eli tässähän on kuten Aliensissä, niin on kaksi versioa, eli toinen on tää teatteriversio ja sitten on myöhemmin 93 vuonna tehty tämmönen special edition, missä on lisätty sitten tää alkuperäinen visio, että missä on vähän tämmöstä enemmänkin tässä suurvaltajännitettä messissä. Niin, ja samalla vähän niin kuin sellaista yhteiskunnallista sanomaa alleviivattuna enemmän. Vähän tämmöstä militarismia kritisoivaa asiaa ja vähän niin kuin tämmöstä, ehkä niin kuin... pasifismia promotoivaa juttua, ja mikä on vähän ehkä, mä en oikein tiedä, no ehkä mennään vähän liian nopeasti siihen, mutta niin kuin ylipäänsä, niin kuin, jos puhutaan ihan niin kuin teknisestä toteutuksesta, niin Abyssihan on ihan omaa luokkaansa kyllä. Kyllä se on, ja siis sähän on, jolle ette tienneet, niin sai sitten 89 vuonna sai erikoisefektistä sai Oscarin, ja ihan vittu ansio, siis ihan todella ansaitusti meidän ihan tänä päivänäkin, että miten ne on onnistunut veden kanssa tekemään näin hienoa jälkeen, koska mä voin oikeasti sanoa, vaikka esimerkiksi tänä vuonna, eikö viime vuonna ilmestynyt tämä Avatar 2, mikä on niin kuin veden ympärillä pyörivä, niin ei se ole vittu likimainkaan yhtä uskottava niin, kuin kato, tämä elokuva. Niin, niin. Kato, kun guess what, mikä siinä on. Niin. Kato, kun tämä on tehty oikein. Niin. Ja siis Avatar 2 on tehty tietokoneella ja ykkönen kanssa. Ja siis niin kuin, tässähän on hyvä dokumentti, siis molemmilta löytyy DVLtä, siis tämä making of, tämä Abyssi, niin siis selitetään se, että se on kuvattu niin kuin tässä niin kuin keskeneräiseksi jääneessä ydinvoimalansa tässä reaktori mikä kulhossa tiedätkö niin kuin helvetin iso niin kuin siis niin kuin vittu alla siinä ja sinne on sisälle rakennettu kaikki nämä beistit ja siis nämä on suurin osa kaikki kuvattu niin kuin siis nämä vedenalaiset action kohtaukset niin oikeesti. Oikeesti niin kuin mieti tämmöistä elokuvaa väittäisin ei ollut ennen tätä tehty eikä kyllä pahemmin senkin jälkeen että niin kuin siis no okei, mulla on tässä toinen saman vuoden elokuva, Leviathan, mikä muuten tämäkin on ihan suositeltava filmi kyllä, Peter Welleri ja vähän ehkä perinteisempi kauhufilmi sitten, niin tässä ollaan kans veden alla. Tässähän se on tehty silleen tämä vedenalaisefekti, että ne on kuvannut siis sillain, tiedätkö, ilmassa. Joo. Ja sitten siellä niinku pistetty osasta niinku poltettu jotain kynttilää, että missä... Niin kuin näyttää niin kuin niin, vähän semmoista soljuvalta. Niin, että näkyy tästä levää niin kuin leijää. Eli se, ei se huonosti toimi sekään, mutta niin kuin, tämä on niin kuin se real deal. Eli siis tänä vuonna, 89 vuonna tuli tämä ja sitten tuli toi Deep Star 6. Aika vitun kovia leffoja. Joo, eli siis se oli jotenkin tämmöinen niin kuin hittijuttu, että ilmeisesti filmiyhtiöt oli haistanut, että viivitty se sama jätkä, että on tehnyt Terminaattori ja Aliensi, niin nyt se sama jätkä on taas asialla. Että... Ja sitten omat studiot laittanut omat tekijät vähän samaan aiheen kimppuun. Niin. Mutta niin kuin joo, siis tämä on vähän tämmöinen, niin kuin sanottu, niin kuin vedenalainen thrilleri ja siis niin kuin tämmöinen science fiction filmi sitten. Että... Tässä leffasi, jolle ette tienneet, niin että kun se homma menee, niin kun ne alkaa rähisemään siellä keskenään, niin sinne rähinän keskelle sitten ilmestyy yhtäkkiä avaruusollos. Miten tämmöinen, jotain vesienkeleitä? Niin sen, voiko olla, että niin kun ne asuu niin syvällä niin, siellä meren pohjassa, että ne... Ei ne ainakaan missään kohtaa sanoneet, että ne olisi avaruudesta asti tänne tippunut. Että tätä ei ainakaan niin kuin lähdetty alleviivaamaan liikaa.
Ja sitten tämähän on merkittävä elokuva siitä, että tässä oli niin kuin ensimmäinen tämmöinen, voidaan sanoa, että ensimmäinen merkittävä tämmöinen CGI-efekti. Siis jos puhutaan CGI-efekteistä, joka pyrkii imitoimaan semmoista asiaa, mikä pitäisi olla oikeassa maailmassa, niin se on tämä vedenalainen. Vesikäärä. Vesilonkero, mikä sieltä tulee ja se naama niin kuin muuttuu sitten tämä Mary Elizabeth Mastranton ja Ed Harriksen näköiseksi naamaksi tällainen. Kyllä se kieltämättä on vielä tänäkin päivänä ihan hyvä efekti. Katsottiin se, niin kuin mä sanoin, niin kuin, että hands down. En mä niin kuin äkkisilteen keksi, niin. Että, tämän, että vedessä on tehty parempaa jälkeä. Joo. Esimerkiksi efektin, niin. Siis tietokoneefektien saralla. Niin. Kuten mä sanoin, niin kuin, että vaikka tässä tapahtuu kaikki nämä oikeasti, on kuvattu oikeasti ja Avatarissa kaikki on tehty tietokoneella, niin tässäkin nämä vesitietokonekohtauksetkin on paremmin tehty kuin Avatar 2. Joo, ja siis se, ehkä sillä on niin kuin silläkin väliä, että niin kuin, kun, siis se on vain yksi kohtaus siinä. Eli se tekee sitä ikimuistettava ja kuvittelepa se silloin vuonna 1989. What the hell? Niin kuin, miten tämä on tehty? Onko tämä stop motion tehty? En mä tajuta, miten tämä on tehty, mutta niin kuin, nythän se on niin kuin ihan alan standardi, että kaikki tehdään niin kuin tommoset tehdään tietokoneella. Ja mä oon ihan varma, että jos nyt tulisi The Abyss remake, vittuna missään veden alla, se olisi studiossa kuvattu. Joo, green screenillä ja sitten niillä ei ole mitään hajoa taas, mitä tällä varsinaisesti tapahtuu. Ne. Ja sitten ne vasta selviää, mitä tässä tapahtuu vasta elokuvateatterissa. Nimenomaan. Siis se tarkoittaa, niin kuin siis puhut varmaan siitä, että näyttelijä. Niin. Niin kun sillä on vähän väliä, että näyttely, niin kuin näyttelysuorituksen niin. Vähän väliä. Sen, että pitussa on. Että sä oot oikeasti niin kuin ympäristössä. Niin. Vittu, sen sijaan, että sä oot niin kuin, tiedätkö sä, niin kuin joku satana täplikäs puku niin. Päällä jossain niin kuin, teko, studiossa tällainen. Ei, kyllä se on pakko niin kuin, vaikuttaa siihen roolisuoritukseen. Mutta tulee aina jotenkin mieleen, satana, se, onko se siinä kakkos uudessa Star Wars, siinä prequelissa, siis vittu George Lucas paska prequelissa. Siinä on tämä Ewan McGregor, mun näyttelee Obi-Wan Kenobia, niin sitten se niinku tulee, kuka sinä olet tällä? Ja sitten se tulee se yksi äijä, se vetää, se on 4 valomiekkoa ja se pyörittelee niinku ihan sen naaman ja se on niinku tällä. Se ei ilmekään verran, niinku, se ei varmaan ole tiennyt, että okay, mitä tässä tapahtuu? Minkälainen kohtaus tämä tulee olemaan? Niinku, voisi olla, että niinku, tiedätkö, niinku, jos joku sanoo, wow, olisi niinku, what the, okay. Se on niin. Vähän niinku eloa. niin, mutta niinku joo. Mutta any case. Piti tämä vielä sanoa, että tästä kertoo jotain tästä erikoisefektin tärkeydestä se, että esimerkiksi Steven Spielberg on tutkinut tämän leffan erikoisefektejä ja Terminator 2 erikoisefektejä tehtäkseen Jurassic Parkin. Eli niin kuin, että millainen suuri vaikutus on ollut tällä leffalla muun muassa Hollywoodin teollisuuteen. Ja totta kai siis ILM on se, mikä on tehnyt tämän vesihirviön ja sitten on tehnyt siihen Jurassic Parkin ja Terminator 2 kanssa nämä. Näin, mutta jos ei nyt puhuta efekteistä eikä niinku venäläisistä efekteistä, koska ne on varmaan kaikille selvää, että ne on ihan top notch, niin siis elokuva sinänsä, siis se on aika jännä. Ed Harris, niin. Vittu se näyttelee hyvin. Niin. Se oli varmaan yksi parhaita elvytyskohtia, yksi parhaita ja intensiivisimpiä ja tosi sellaisia niin kuin jännittäviä kohtauksia, missä niin kuin elvytetään. Joo. Mä en ole koskaan nähnyt niin kuin näin intensiivistä elvytyskohtaa. Joo, ja siis uskomaton näyttelysuoritus Ed Harrisilta. Ja myös tämä Mary Elizabeth Mastrantonia on oikein hyvä pari. Ja siis, tässä on niin kuin selvästi sielua. Ja mun mielestä tässä on paljon niin kuin tämmöistä henkeä tässä Abyssissä. Että niin kuin, vaikka tämä ei olisi kuvattu oikeasti veden alla, eikä tässä ole CGI, niin silti tämä olisi toimiva elokuva, koska tässä on hyvät hahmot. Mm-hmm. Tämä on hyvin rakennettu tämä tarina. Mm-hmm. Se pitää jännityksessä. Ja vaikka tässä loppujen lopuksi ei ole edes kauheasti tapahtumia. Ei. Siis tämähän on vain se yksi tapahtuma, kun se vitu, se törmää siihen ja menee hakemaan sitä. Niin. Ne on veden alla, niillä on ydinpommi, sitten Michael Biehn tulee hulluksi ja yrittää räjäyttää nämä. Michael Biehn. Michael Biehn. Vittu. Kyllä. Olisi kyllä, kun, oli just kun kävin katsomassa vähän faktoja tästä leffoista, ja siinä oli puhetta, että Michael Biehnille yritettiin saada niin kuin mies sivuosa Oscar-ehdokkuutta. Kyllä, olisi voinut. Olisi vittu ihan helposti saada, ja mun mielestä Michael Biehn oli ihan mieletön tässä, ja kyseessä on siis ihan vitun käsittämättömän karismaattinen näijä, josta sitten ei kuitenkaan tullut niin isoa. Niin iso, että, mutta James Cameronin tapaiset ohjaajat osaa häntä sitten arvostaa ja laittaa todella isoihin rooleihin ja ihan ansaitusti. Kyllä, mutta sitten tietysti niin kuin, okei, tämä leffa vähän niin kuin tulee riitasointu siinä sitten niin kuin mun mielestä ainakin siinä, kun tulee tämä viimeinen 20 minuuttia. Eli
Okei, tähän täytyy nyt eikä sanota. Tähän on tehnyt musiikit Alan Silvestri. Joo. Eli sama jätkä, ketä on Predatori ja sitten Back to the Future tehnyt musiikit. Ja Bodyguard. Ja Bodyguard. Onhan sitä vaan, kuin pitkä lista on noita niin kuin merittejä. Joo, kyllä. Varmaan 100 leffaa väitän. Mm. Mutta niin kuin, mun täytyy sanota aina musiikkia myöten, niin kuin, tietysti mä pystyn neuvoon James Cameronia, miten elokuvia tehdään, mutta niin kuin, mun mielestä tämä olisi kaivannut vähän erilaista, vähän ehkä kypsempää lähestymistapaa siihen, kun nämä, lopulta nämä merienkelit tulee ja ne ottaa kädestä kiinni. Tuo on vähän naivi. Vähän naivi ja siis semmoinen Spielbergimäinen. Joo. Semmoinen niin kuin, se musiikin la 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 la. Semmoinen niin kuin enkelikuoro oikein säästää. Niin kuin se on niin kuin, sen liitää siinä vedenlaisen kaupungissa. Ja sitten niin kuin ihmetellä, kaikki on niin kaunista. Ja okei, no niin. Mä katoin, siis ennen kuin me katsottiin tää, niin edellisenä päivänä katoin teatrikalversio, niin sitä on hyvin paljon typistetty sitä loppua siitä, että se mitä mä olisin ehkä toivonut siihen, niin jotenkin niin vähän, olis katsonut vaikka Stanley Kubrickin Avaruusseikkailu 2001, miten tehdään tämmönen alien kohtaaminen oikein, siitä vähän niin kuin, ja siis poistaa kaikki alleviivaukset tällainen ja antaa katsojan itse päätellä, että okei, tää on varmaan se juttu. Mm. Mutta joo, enikäis, niin siis mun mielestä, kyllä mun mielestä Abyss on kaikista huolimatta, siis vaikka nyt paskaa nyt vähän puhuin tästä lopusta, niin on oikein hyvä filmi ja viihdyttävä elokuva, ja varsinkin tää niinku vedenalaisena jännärinä niinku ihan omaa luokkaansa. Ja mutta mä oon ainakin sitä mieltä, että just, että tää on niin merkittävä se efekti ollut, ja sitten etenkin se, että kun sen on veden alla tätä tehnyt ja oikeasti tehnyt veden alla, tää on niinku... Vittu, tämä on kyllä niin kuin todella kova luokan suoritus ja malli esimerkki, mitä elokuvaa pitää tehdä. Saattaa hyvinkin olla, että jos ei syystä tai toisesta tämä Cameron ei olisi päässyt tekemään Abyssia, niin ei varmaan olisi Titanicia tullut. Veikkaan kanssa, koska niin kuin, siinä on samaa tekniikkaa. Niin ja siis varmasti tämä, niin kuin, kukaan ei varmaan ole kokeneempi elokuvaohjaaja, jos puhutaan veden kanssa toimisemmassa nykyaikaisesta ohjaajasta, kuin James Cameron. Niin voi ehkä hyvin olla tämmöistä. Mutta... Jätkällä on muutama dokkari tullut, missä hän on itse niin kuin mennyt siellä vähän. Joo. Mutta niin, joo. Kyllä mä annan solid 4 tähteä on. Joo, 4 tähteä tulee, ei ole mitään, ei ole epäilystäkään. Mm, joo. Hieno elokuva, joka mun mielestä vähän jopa ansaitsisi enemmänkin. Joo, mutta koska tämä on 4K Ultra HD -arvostelu, niin nyt sitten täytyy pari sanaa sanoa tästä vanhasta versiosta. Eli tämähän on ollut pitkään se ainoa käytännössä versio, mitä on ollut saatavilla. Eli DVD-versio, joka on tullut varmaan siinä 2000-luvun ihan alkupäässä, 2001-2002 lukeeko se tulee, en mä enää, mutta niin kuin kuitenkin. Eli, ja tämä on suoraan laserdiskiltä vedetty, eli ei anamorfinen kuva ja näin. Ja 2001. Myöskin viimeksi, kun satuin katsomaan, kun oli televisionäytös, niin se oli ihan sama paskaversio, eli siis ei anamorfinen niin kuin 2.35 widescreen kuva, mutta siis todellakin aikansa elänyt presentaatio kyllä, ja kaikki värit on paska kulahtanut ja näin. Mutta tätä ei olisi Blu-rayna ollut, että niin kuin, tätä on niin kuin James Cameron -fanit odottanut kuin niin kuuta taivaalta kyllä tätä 4K-julkaisua tästä, ja nyt sitten käydään tämän kimppu. Eli ihan ensimmäisenä, okei, tämä on herättänyt jotain närää tämä kansikuva sitten tässä, että tämä uudenlainen presentaatio tästä, mutta toisaalta tämä on ainoa kerta, kun tämä siis on alkuperäinen julistetaide ollut kotivideossa, siis ainakin mun tietääkseni, niin siis tämä, missä on tämä alkuperäinen juuri? Tuo on vitu siisti. Tuo on aika siisti, aika siisti. Ja siis mä olisin todellakin toivonut, että ne olisi käyttänyt tässä. Siis olisi ollut tosi jees. Mm. Mutta nyt jos ihan tätä katsotaan ihan tällainen suoraan ja vedetään vaikka Aliensiin, mistä puhuinkin sitten viime kerran. Niin, no ei tämä nyt. Ikään huono. Ei joo, joo, ja siis on iso harppaus siihen nähden, että mitä vittu Blu-rayt on pahimmillaan. Niin. Ja siis kun tämähän on ihan DVD:tä varten ilmeisesti tehty tämä kanssa. Niin... Ei toisiko mikään paska. Ei tämä paska ole, mutta niin kun, se, että kumpi näistä on parempi, niin toi on parempi. Kyllä tämä varmaan ehkä on. Ja täytyy kyllä sanoa, että ainakin tätä uutta color timingia, mikä tässä on, no mä en nyt verrannut kyllä tähän DVD sen, mutta niin kuin siis, tämä on niin kuin uskollinen tämän värimaailma. Sehän on vähän tuommoinen turkoosimainen toi värimaailma, mikä on sinänsä ihan sopiva tälle elokuvalle, koska ollaan kuitenkin aika paljon. Vitun syvällä. Niin, vitun syvällä. Nyt ollaan The Abyssissä. Ei, muuten piti sitä
puhua siitä, että kun vitun syvällä ollaan, niin nämä vittu sukeltaa, tässä on niinku asiavirheitä, niin nämä sukeltaa meneen ilman, että naamat ei räjähtele, ei mitään. Siis mä en tiedä tätä asiaa, mutta mä voisin kuvitella, että jos Michael Biehnin vitu sukelluskello halkee saatana paineesta, niin jos sä menet ilman sukelluspukua sukeltelee sinne niin kuin samassa syvyydessä, kyllä sä varmaan kuolet. Mä en tiedä, mutta mä luulisin näin. Kyllä se kuolet. Niin. Mutta sitten jatketaan tästä kannesta. Niin... No, tietysti tässä on skandikansi, eli meillä on pohjoismaisilla kielillä on nämä kaikki kuvaustekstit tässä sitten. Että näin... Hieno julkaisu kyllä. Joo, ja pohjoismaiset ikärajamerkinnät tuttuun tapaan. Ja sitten jos sinne sisälle vilkaistaan, niin kuten Aliensissä, niin meillä on täällä 3 levyä, eli 4K Ultra HD-levy, jossa on molemmat siis versiot seamless branchattynä, kuten Aliensissä, niin samalla levyllä. Ja sitten on Blu-ray, sama versio siitä, ja oma levy sitten Extroille sitten. Extroista niin pitää mainita, että tässä on 2 uutta extraa. Se oli James Cameronin tämä tämmöinen niin kuin muistelujuttu. Ja sitten oli toinen, oli semmoinen Legacy of Abyss, mikä katselin molemmat dokumentit. Ja ne on uusia dokumentteja, niitä tässä ihan hyviä semmoisia muisteluhommia, ne muistelee sitä. Siinä on Galen Hurdia ja sitten näitä, ei ole Ed Harrista, mutta Cameron ja Galen Hurd lähinnä muistelee minkälaista oli tehdä. Ja tämä ei ollut todellakaan helppo projekti tehdä kyllä. Se on niin kuin ihan, jos kiinnostaa niin kuin toi elokuvan teko yleensä, niin kannattaa vilkaista nämä. Semmoinen miinuspuoli tässä, ja kuten Aliensissa, unohdin sanoa Aliensista, että extra ei ole suomeksi tekstitettynä. Että se ne kyllä saisi olla. Kyllä mun mielestä, siis niin kuin, vuosi on kuitenkin 2024. Ei luulisi olevan, mikä on suuri niin, vaiva. Niin kuin, voisi kuvitella, että kaiken näköisiä AI-työkaluja sulla on tekstityksessä, että, se ei, että sä voit ottaa apurin siihen, että se niin kuin esitekstittää niin. Sen, sit sä vaan käyt siellä, mutta ei ole kuitenkaan tässä. Ja, mutta se, mitä tässä on kuitenkin extra-levyllä vielä, niin on sitten kaikki about portattuna tästä extra-levyltä. Että tässähän oli aikanaan aika hyvät extrat tässä DVD:llä. Että siinä on se Making of Abyss, mikä on 50-minuuttinen dokumentti. Ja sitten siinä on semmoinen supplements, sellainen tekstiplansi, vähän ehkä aikaansa elänyt ilmiö. Mä en tiedä, onko se laserdiskillä alun perin ollut sillä, että sä scrollaat niitä tekstejä. Siinä on hirveä määrä tekstejä. Minä en kyllä jaksanut kaikkea katsoa, mutta niin kuin siinä on paljon selattavaa. Mutta siis ihan kiva juttu, että ne on viitsinyt tähän uuteen tehdä niin kuin edes niin kuin, siis uusia ekstroja. Ja pitänyt ne kaikki vanhat, vaikka ne ei nyt ehkä ihan tämän päivän ekstroja enää olekaan tämmöiset scrollattavat, mutta kiva juttu. Kiva juttu, että ne on siinä. Sitten sä sanoit tuossa kesken elokuvaan, että näistä äänistä. Eli vähän tässä... vittu oli muuten hyvä. Mä olin vähän aikaa, että vuotaako sulla vittu hana jossain? Mä olin silleen, että kuului sitä vesiääntä. Mä olin, että vittu, jääkö sulla hana päällä tai mitä vittua? Joo, siis tässä on Dolby Atmos ääni. Tämä on ihan saatana hyvät äänet. Joo. Ja no, edelleen taas mulla ei Dolby Atmos järjestelmää, mutta voin kyllä kehua, että siis tässä on ihan uusi miksaus. Siis tää kyllä niin kuin revittelee selvästi tällä äänellä. Siis kaikki ne varsinkin lopussa ne jytinät ja paukkeet, niin maalauta, se murisee kyllä. Niin kunnolla on otettu irti, että äänet oli kyllä jäänyt varmaan yhä parhaat, mitä mä oon ollut niin kotiteatterissa nähnyt ulos. Mä olin ekan, että kuvitteleks mä niin kuin jotain, koska se tuli niin takaa. Ja sitten vittu mä niin kuin, että hetkinen, mitä tulee tuossa kaiertimessa. Kuuleman mukaan, siis kun mulla ei ole Dolby Atmosta, niin tässä on kuulemma käytetty vielä, siis se on se niin kuin yläääniäkin. Siitä kuuluu niin kuin ylhäältäkin päin kuuluu sitten ääntä, kun niitä on sellaisia virtuaalikaiuttimia niin, näitä, mitä saa kotiin. Mutta joo, ehkä jonain päivänä sitten pitää se erikseen katsoa sitten. Mutta kyllä mä sanon sitä äänestä ihan top notch, että niin kuin, kyllä ihmettelisi, jos joku sanoo, että ei ole mitään, tai on jotain muuta kuin 5/5 äänet tässä, niin ihmettelisin kyllä suunnittelusta. No mitäs kuvasi? Sitten kuva. Eli kuten Aliens ja True Lies, niin tämähän on ollut sellainen myrskyn silmässä tällä, että ihmiset on valittanut sitä, että okei, tässä ei ole filmira, että kun tämä on alun perin kuvattu semmoisella kuin Super 355 filmillä, kuten True Lies. Eli sehän on tunnettu siitä ilmeisesti, että se on vähän rakeinen sillä, mutta sillä pystyy ilmeisesti kuvaamaan niin kuin tällaista nopeatempoista actionia parhaiten, ja myöskin se, että niin kuin pystyy kuvaamaan niin kuin aika hämärissäkin olosuhteissa.
Älkää niin kuin, mä en ole filmille kuvaamisen asiantuntija, mä en tiedä kyllä niin kuin tätä tarkkaan, mutta näin on oletettu. Ja siis James Cameron ilmeisesti vihaa filmiraetta, ja siis nämä on käsitelty sillä lailla, että sinä juuri ei ollenkaan ole filmiraetta. Mutta tämä kuitenkin sanottakoon tästä, että niin kuin, vittu, jos joku siellä kotikatsomassa oikeasti sanoo, että tässä DVD:ssä on parempi kuva, niin maasta. Sä et ole varmaan edes katsonut tätä. Kyllä, jos multa kysyy, niin kyllä tämä on niin kuin yksi parhaimman näköisistä elokuvista, mitä mä näen. Mun täytyy sanoa kanssa, että siis tämä on parempi kuin Aliens. Tämä näyttää luonnollisemmalta kuin Aliens. Mm. Siis, ja tämä näyttää mun mielestä siltä, miltä tämä varmaan olisi pitänyt näyttää. Mm. Pois lukee varmaan se filmiraja siihen sitten, mutta siis. Okei, tämä on ollut vaikeasti kuvattu filmi, siis siltä tämä on veden alla kuvattu, tässä on paljon hämärässä kuvattu ja veden alla, vesi ei ole kauhean helppo elementti muutenkaan kuvata sillä, mutta vittu se ei ainakaan tästä näy, että siis tämä on koko ajan hyvin kirkas ja siis niin kuin hyvin terävä kuva ja siis sellainen terveellä tavalla terävä kuva. Toisin kuin Aliens, mä sitten sanoin, että tämä näytti parissa kohtaa vähän keinotekoisen niin kuin terävältä. Mutta mun mielestä tässä ei ole mitään semmoista ongelmaa. Tämä on mun mielestä luonnollisen näköistä terävää kuvaa. Ja siis niin kun, jos mä nyt vertaan mihin tahansa niin kun, ison studion elokuvaan, mitä mä oon 4K:lta nähnyt, niin ei tämä kyllä mun mielestä häviä yhtään mitenkään siinä. Ja okei, no niin kuin sanottu, en katsonut DVD:tä tässä, mutta niin kun, siis tämä color timing on vähän sen turkoosimainen, vähän vaalean sinertävä. Kuten tämä kansitaide tässä. Niin. Mutta mun mielestä se sopii. Se sopii siihen, kun siinä lopussa on se kohtaus, kun se tulee se itse alus. Nimenomaan. Ja sitten se turkoosimainen niin. Väri on niin kuin koko ajan niin. Läsnä siinä leffassa. Tässä on upeat värit kautta linjan kyllä. Niin kuin. En, siis jälleen kerran paskaa puhuisin, jos, jos mä sanon, että tämä ei näyttäisi hyvältä. Kyllä. Niin, ja vittu. Huomasitko sä apaisin missään kohtaan sellaista, että niinku ihmisten kasvot näyttäisi jotenkin vahamaiselta? Ei, ei. Kyllä vittu, ne oli aika luonnollista. En mäkään kyllä. Ja siis mä oon nähnyt. Eniten mä oon tässä hämässä, että Ed Harrisilla oli tukka päässä ja näytti oikeasti niin helvetin juniori. Se on varmaan meidän ikäinen suunnilleen niin, tossa. Niin. Että eniten mua sen ei kuin hämäs, mutta. Niin, mutta siis se, että niinku. Kyllä tämä mun mielestä niin kuin näyttää kautta linjan niin kuin hyvin luonnolliselta värikkeeltä tällä niin kuin koko ajan tämä kuva ja siis yksityiskohtaiselta ja vittu hands down niin kuin oikeasti tämä paska versio niin kuin oikeasti niin kuin siis toi ei anamorfinen widescreen niin kuin siis tämä on ihan niin kuin ekaa kertaa näin ja minä en ole nähnyt tätä elokuvia. Onko sinä nähnyt tätä? Ei siis ja. Ei se ole ollut vitun siistiä. Niin, mutta siis liian nuori. Ei, siinä on teille kinematrome. Niin. Mutta siis sama juttu, että Aliensia en ole nähnyt kanssa elokuvateatterista. No sen mä oon niin. Mutta sä oot siellä Virossa sen nähnyt. Tota, mutta niin kuin mä en ole nähnyt, mutta niin kuin siis pointti on se, että niin kuin siis vittu, hyvältä näyttää kautta linjaa. Ainoa, mistä nyt annan vähän risuja, on ehkä se, että niin kuin kuten Aliensissa. Ihan moraalisoivaa jossain kohtaa. No se tietysti, mutta jos kuvanlaadusta puhutaan, niin siis. Jaa, niin kuvanlaadusta. Niin, kuvanlaadusta, niin siis ainoa mikä on tässä semmoinen miinus, kuten Aliensissa, niin siis tätä Dolby Vision ja HDR ei ole mun mielestä tarpeeksi rohkeasti käytetty. Ja mä olisin, vittu, vaikka, voisin vaikka lyödä vetoa, että tässä on kyllä niin kuin jonkin sortin uusi, niin kuin tiedätkö, toi filmiltä masteroitu, toi, siis filmimasteri, 4K-masteri, niin. Siis mä voin ainoastaan vaan veikkailla, että niin kuin James Cameron itse ei tykkää käyttää HDR. Jos verrataan vaikka Leviathanin, jos joku on siellä nähnyt ja Apassikin tämän katsonut, siellä on hienoja semmoisia niin kuin, tiedätkö, semmoisia kuumia hotspotteja niin kuin, siis näissä niin kuin valoisissa kohtauksissa. Ja sitten pimeydessä on sellainen niin kuin, paljon yksityiskohtia. No kyllä voisi sanoa, että kyllä tuossa varmaan niin kuin hämärissä kohtauksessa oli yksityiskohtia, mutta semmoinen niin kuin, tiedätkö, vaaleiden kohtien hotspotti niin kuin puuttuu sillä lailla, miten se on niin kuin normaalisti on, jos puhutaan näistä kovista seteistä kyllä, mutta kyllä. Joo. Pituun kova kyllä. Joo, mutta se hieno, on. Hieno nyt, vihdoinkin on nyt tota noin. Niin, vihdoinkin on Abyssi niin kuin semmoisena kunnollisena versiona niin kuin kaikkien näiden vuosien jälkeen saatu sitten tota noin. Niin, vihdoinkin niin kuin ihmisten nähtäville, paitsi tietysti UK:ssa, jossa tätä elokuvaa ei saa levittää. Vittu, kun siinä on se rotan hukuttamiskohtaus, niin se on siis ilmeisesti
niin kova paikka. Eli UK:ssa vielä tänäkin päivänä niin kärsitään paikallisesta elokuvatarkastamasta ja sen päähän pinttimistä. Ja siellä he ovat sitä mieltä, että 89 vuoden päätöksen perusteella tässä elokuvassa on eläinrääkkäystä, kun se rotta pistetään siihen nestemäiseen happeen ja se alkaa hengittää sitä. Että tämä rotta kärsii, tämä on eläinrääkkäystä. En tiedä, onko se sitten, mutta niin kuin, rottahan ei kuollut siinä, että se eli kyllä monta vuotta sen jälkeen sitten. Se oli selostettu tässä dokumentissa kyllä, mutta niin kuin, meillä se kuitenkin päästiin nyt tämä nauttimaan tästä. Ja tämähän virallinen julkaisupäivä on 29.4. sitten. Se on varmaan tämän julkaisun, kun tämä video tulee pihalle, se on mennyt jo. Mutta jos haluat käydä Abyssin ostamassa, niin olen pistänyt linkin tuohon alas sitten videospacein. Suosittelen kyllä. Tämä on ehkä se paras versio, mitä löytyy. Ja ihan kevyesti. Ja sitten seuraavaksi vielä yksi jakso. Katsotaan tästä ainakin tämä James Cameronin True Lies. Tutko sä katsomaan? Toki tuossa. All right. Ei muuta kuin ensi kertaa. Ja kiitos, että jaksoit katsoa. Do it, come on. Niin se piti vielä sanoa, että myös Arnold Schwarzenegger pitää olla Abyssissa. Yeah, come on, don't drown me. I'm drowning over here. I wanna breathe. This water. This liquid oxygen, cheats. Come on, get it.